Mä olen Marko ja olen toiminut Korsisaarella linja-auton kuljettajana nyt 6 vuotta. Työnähän tämä linja-auton kuljettaminen on monipuolista. Meilläkin on tällä hetkellä muun muassa normaalia Nurmijärvellä joukkoliikennettä, Helsinkiä takaisin suuntautuvia linjoja, erilaista sopimusliikennettä tai tilausliikennettä. Tässä työssähän on toisinaan, tässä on kireitä aikatauluja. Ja on silleen tavallaan kiireen tuntu saattaa tulla, mutta sekin on tavallaan valheellista. Ainahan sä menet turvallisuus edellä, joka paikka. Sä olet siihen aikaan perillä, kun sä olet perillä. Kunhan se auto ja matkustajat kaikki on ehjänä ja terveenä perillä. Mutta kyllä siihen vastapainona, niin kyllä siihen on sitä ylimääräistä aikaakin siellä väleissä. Että on yksi uimahallikin, missä on monta kertaa aloittanut tiilisäännöstä lukemaan, että montako tiiltä siinä seinässä, mutta en ole koskaan käynyt kyllä loppuun asti lukea sitä. Että paljonko niitä siinä on, että niin tylsää ei ole vielä tullut. Tässä työssähän on parasta se, että saat itsenäisesti toimia, tehdä kaiken näköistä. Tämä on monipuolista. Sulla on joka päivä kaiken näköistä uutta puuhaa siinä. Harvemmin ajat yhtään samaa linjaa koko päivää edestakaisin. Työyhteisönähän meillä on silleen, että työkaveria ei koskaan jätetä pulaan. Jos sillä on aamulla ongelmia, että auto ei lähde käyntiin tai joku vipu mietityttää ynnä muuta, hän saa aina apua. Lähin kuljettaja on lähin turva aina. Ja viime kädessä puhelimella saa aina päivystäjän kiinni. Kyllähän tänne uudenkin tekijän, joka ei ole alalla kertaakaan ollutkaan, niin kyllä kannattaa hakea ja kysyä.